seurasin semmoista äitiä ja tytärtä, kun se lapsirukka itki siellä niin surkeasti. Ja sitten mä vihdoinkin kuulin, että mitä se lapsi itkee, niin se itki siellä, ei lelun lelua, ei lelun lelua koko viikkoon. Niin heittäytyi sen viereen makaan ja rupesi huutaa, ei munan munaa. Ei munan munaa, 6 vuoteen revitteltu siitä. Opettele sinäkin pettymyksiä. Miksi sulla pitäisi olla asioitten yhtään sen paremmin kuin mullakaan? Niinpä. Näette siellä todella yllättyneet kasvot, kun sulla kun tullaan ilmoittamaan sulle herrasmies siellä, että me lähdetäänkin Ikeaan. Mitä helvettiä täällä tapahtuu? Seksi ja soppailu, me niin alkaa samalla kirjaimella.